No niin, tervehdys kaikille. Mulle tuotiin kotiin tämmönen valtavan kokoinen paketti. Mä ehdin sen avata kyllä tosin jo, mutta katsotaan vähän, että mitä täällä on. Mä Killstarilta vähän tilasin tavaraa. Ja se tuotiin mulle ihan kotioon asti. Mutta mitäs kaikkea täällä on? Eli 2 kappaletta tällaisia mukeja löytyy. Ja tosi hienoja. Laitetaanpa ne tästä sivuun. Niitä tosiaan 2 on. Täällä on toinen. Sitten on vaatetta. Mikäs tää oli? No Banishment Hoodie löytyy tästä. Eli tää on tämmönen neulehuppari. Sitten on No Deadfest Jumper. Eli se on tämmönen toisenlainen paita. Ja nämä on kaikki tosiaan isoissa koossa. Ja uskokaa tai älkää, miesten mallistosta. Sitten on tämmönen Prophecy Underworld Hooded. On mun 3. paita. Tänä käy vähän rikkikin tää paketti, mutta vaate on onneksi ehjä, mikä on hyvä. Sitten täällä on tämmönen kirje. Avataan se myöhemmin. Sitten on Venedance ULS Top. Luin äsken väärin. Mutta vaatetta täällä on tosi paljon. Ja mitä täällä on vielä? Sitten täällä on Single Finger Salute Tracksuit Jacket. Mä oon vähän syystakkia kaivannut, niin tässä sitä semmonen sitten on. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Täällä on pohjalla tämmönen laatikko. Oh. Mun ihan ekat Killstarin kengät on täällä. Todella kauniit. Voitais testata nää kuule jalkaa ja katsoa sitten, että miltä ne näyttää. No niin, tämmöset ne sitten olis. Ihan on koko semmonen kuin pitääkin ja olen tosi tyytyväinen, mutta tämä tästä testailusta ja katsotaan niitä vaatteita sitten myöhemmin, että tämmönen unboxailuvideo tänään ja palataan sitten, kun mä esittelen noita vaatteita.